Täällä se muistojen tie kulkee. Joo, vois kulkea tiellä joo. Mä en muista mitään, mutta muuten menee hyvin. Oi. Se voi kertoa mitä siitä pitäisikö mennä vanhuksia? Terve. Ilmalla tavalla.
Kuitenkin me valitsimme teitä, jotka
sydän meissä rakkaudessa ja siunaa toisia tänne kohdalla. Tätä laulaa. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä. Ja hän on lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Rakkaudessaan Jumala armahtaa meitä ja antaa meille kaikki syntiemme anteeksi.
sanoit ihan sanatarkkaan muun muassa näin. Ajattelu on sellainen tyyppi, että se oikeasti ajattelee ladasta, ehkä askelta pidemmälle kuin järki sanoo. Sä myös sanoit, Aneten kanssa tuntuu siltä, että riittävyys on oma itsensä. Sä myös sanoit näin. Aneten lämmin sydämisyys on ehkä liikaa. Ja sitten sä sanoit vielä näin. Anette kyllä kertoo, jos jokin asia vaivaa, että se ei ole mikään lässy. Tämä on. Sitten Anette. Vikke haluaa oikeasti toisille ihmisille parasta, mutta osaa kuitenkin olla semmoinen mies eikä mikään mössö. Minä tunnen sen, miten Vikke arvostaa, ja siitä tulee ihan tajuttoman hyvä olo. Ja sitten sä oot sanonut myös näin. Me vaan halutaan viettää aikaa yhdessä, sillä lailla vain, ettei tarvi olla mitään erityistä. Ajatelkaa, näin te olette kuullut tuolla mun kanssa täällä kirjossa, ja eikä se mikään ihme, että hän sydäntä alkaa lämmittää. Ja ajatelkaa nyt täällä vieraan, jos kysyy, että pitäisikö teidän kahden mennä naimisiin, niin totta kai teidän pitää mennä naimisiin. Tää on jotain sellaista, mistä te haluatte todella pitää kiinni. Enkä ihmettele yhtään sitä, että te kaksi todella tahdotte rakastaa toisiaan koko loppuelämän. Ja nyt siis kerta kaikkiaan te tahdotte rakastaa. Ja mitä se rakkaus on? Anette, sä oot saamassa tosta aivoisen runopojan tosta. No, mulla meinaa pakko nyt seuraavaksi kertoa, että mitä sä sanoit rakkaudesta. Vai jai, mikä runopoja täällä on tulossa. Kuunnellaan, kun minä kysyn Vikelle, että mitä se rakkaus on. Niin Vikke, sä vastasit muun muassa näin. Siis rakkaus on vähän niin kuin spagettikattila, johon on jäänyt kansi päälle, ja sit se vaan pyöryy yli, tiedät. Näin sanoit. Ja Ei liikaa nauraa sillä, sä avasit tätä hienosti niin kuin sillä, että sä tarkoitat sitä, että rakkaus on semmoinen ylitse pursuava halu antaa ja se tehdä sen toisen ihmisen polun niin hyväksi kuin valmista, että se vaan tulee jostain ja sä haluat vaan tehdä toiselle. Niinpä sä sanoit myös, että sä sanoit myös sen, että rakkaus on halua antaa, ei niinkään halua ottaa vastaan. Ja sitten Anette. Kysyn sinulta, mitä rakkaus on. Sä muun muassa vastasit näin. Siis tiedätkö, kun ystävyyteen kuuluu, että on kiva olla toisen kanssa, mutta tässä meidän jutussa ei voi aina pitää näppäränsä erossa. Ja sä myös kyllä sanoit viitaten Raamatun kohtaan jotain seuraavaa. Sä hait sitä, että jossain Raamatussa oli ja sä hait sitä, miten se menee, ja sä etsit mielessä sitä kohtaa, joka löytyy roomalaiskirjeen 12. luvusta. Ja sä sanoit näin, että rakkaus on vähän niin kuin siellä Raamatussa lukee. Toinen toisenne kunnioittamisessa kilpaillaan keskenään. Siinä te haluatte kilpailla keskenään. Ja ajatellaan, että mun muistiinpanosta, mulla oli puolisikon muistiinpano, ja se oli jatkuvasti sanaa kunnioittaminen ja arvostaminen. Ja te koko ajan puhutte toisessanne just niistä piirteistä, että kui että kun se saanut tulee olemme hyväksi, koska hän kunnioittaa ja arvostaa. Ja myös sinä koko ajan puhut, kuinka Anette pitäisi olla niin isossa arvossa, että se on vähän niin kuin järjen vastaista jopa jo. Mihinkään ihme, että se halutaan ensin juttuja. Mutta sitten te olette valinneet Raamatun kohdaksi tämmöisen hyvin tämmöisen juridismaisen kohdan, jossa Jeesus sanoi aika sillain tiukkaan sävyyn, että toinen, ettei kun sanoo näin, että sen, minkä Jumala yhdistää, älköön ihminen erottaa. Ja ajatellaan, että tämä avioliitto on semmoinen tuhansia vuosia vanha perinne. Ja ihan alunperin, jos mennään niin historian lehdillä taaksepäin, niin tämä on ollut ihan oikeasti niin kutsuttu vaihtokauppa sopimus. Se on semmoinen sopimus, joka pitää ja kestää koko läpi elämää. Ja koska se on semmoinen sopimus, niin siihen kuuluu vastuu ja velvollisuus. Mikä toimii?
pitää siitä sopimuksesta. Nyt on todella sopimassa, että nyt kilpaillaan sekä kunnioittamisesta ja arvostamisesta. Ja vaikka se on kahden ihmisen ikuinen sopimus, niin silti arvostaminen on luonteeltaan sellainen, että se jatkuvasti elää ja se jatkuvasti muuttuu. Se on kahden eri tavalla tunteman ja kahden eri tavalla tahtovan ihmisen liitto. Ja sen kestävyyttä kyllä koetellaan ihan uudestaan ja uudestaan. Te saatte yllättyä iloisesti, miten ne muuttuu. Te saatte hieman pettyäkin, miten ne muuttuu. Te saatte kokea sen kaiken yhdessä. Ja sen kaiken taustalla on se sopimus, josta te haluatte pitää kiinni. Ja ajatelkaa se, että se sopimus on tosi tärkeä osa tätä avioliittoa, sillä ajatelkaa, että mitä sitten tapahtuu, jos ja kun tulee ne totiset paikat, kun se spagettikattila ei meinaa millään kuusta yli. Tai mitä sitten, jos ja kun tulee ne hetken, on helppo, jotenkin turhan helppo pitää näppiksä erosi, kun erossa toisesta menee vaan helppo. Se on se, mikä kysyy tahtoa. Ja nyt mä voin paljastaa teille, että kysytte, että hei, voiko sä olla hyvää mieltä. Mä en osaa ajatella sitä, että mä ajattelen kaikkia kunnossa tänne papiksi ja teidän kaverille viihtymään teitä. Se on tärkein osa sitä, mutta se kaikista tärkein asia, mikä mulle on mieltä, on se, että mä tulen tänne kysymään, että tahdotte todella rakastaa toisiaan, koska silloin kun mä kysyisin, että mä tiedän, että sitä samaa asioista tahdotte, että rakastaa. Teiltä tullaan kyllä kysymään vielä monta kertaa teidän elämänne ajan. Olkaa ihan supernöyriä tämän teidän juttunen kanssa. Tuolla on vanhempia ihmisiä, jotka myös ovat kokeneet avioliiton siunauksia. Selkää kaikille, että heillä on sitä helppoa vastaan, sitä helppoa hommaa sillä ja kuunnella tarkkaan, mitä he vastaan. Olkaa nöyriä. Kukaan nöyriä myös ystävien edessä, että jos on jotain, että heitä tarvitsee vähän apua ja tälleen näin, niin kukaan nöyriä ei ole tyyntäkään sitä. Ei se ole niin, että ettekö te rientäisi apua siellä kaikki, kun te rientätte, mutta että te valmistatte pyytää. Ja sama juttu, olkaa Jumalan edessä nöyriä. Jumalan rakkaus, ja hän haluaa olla teidän kanssanne. Rukoilkaa hänellä alati apua, kun voimaa pitämään kiinni kaikesta siitä, mitä te olette toisistanne löytäneet. Ja niinpä. Mä sanon teille, että antakaa kaikki valtias Jumala teille voimia ja viisautta, että te voitte pitää kiinni niistä spagettikattiloista ja syyhyävistä sormista. Ja auttakoon tätä rakkauden Jumala teitä aina uudestaan löytämään se yhteinen ohi uudestaan ja uudestaan. Ja mä sanon tähän loppuun vielä sen, että te tiedätte, kun se riittää. Mä sanon teille, että rakkaus ei odota, eikä se vaadi. Rakkaus etsii yhteyttä aina uudestaan ja sen myös unohtaa. Rakkaus kasvaa hyväksymään omat ja toisen vajavaisuudet. Sen voimalla annetaan anteeksi ja aloitetaan uudelleen. Rakkaus on ennen kaikkea lujaa tahtoa pysyä yhdessä ja pitää kiinni siitä vaihtokautta sopimuksesta, jonka te olette tänään yhdessä sopimassa. Ja totta kai, niin kuin te sanoitte, että tämä on siunauksen hakemista. Te tulette saamaan sen siunauksen ja olkoon se siunaus teille rauhan sydämessä. Te tiedätte, että tuulet ja tuiskut teitä saa pyöritellä mielimäärin, mutta se siunaus, joka teille annetaan tänään, niin se on, että pysyy ja antaa teille uudestaan voimia ja viisautta löytää yhteinen tie. Ja niinpä, nyt ollaan justiinsa siinä yhdessä koulukohdista. Nimittäin ihan seuraavaksi mä pyydän teitä kaikkia nouskaan ylös, sillä on suhteen kysymystä aina. Sitä ennen niin voidaan yhdessä tunnustaa yhtä ja uskoa. Victor, Emil, Wikström. Tahdon kouluttaa Anette Sofjopola Fagerlandin aviopaikaksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta. Niin myötä kuin vastankäymisessä. Kaikki tietävät Jumalan kasvun edessä. Tämä seuraava läsnäolossa. Kysyn sinulta, Anette, tahdotko ottaa Victor Gustav Emil Wikströmin
rukoilkaamme sen liiton puolesta, jonka merkkiä tämä sopimus ja tämä sopimus on. Kaikkivaltias Jumala, sinä itse olet rakkaus ja siunaat niitä, jotka turvautuvat sinuun. Ota suojelukseesi tämä liitto. Auta Anettea ja Victoria elämään avioliitossaan pyhän tahtosi mukaan, pysymään toisilleen uskollisina ja palvelemaan toisilleen piikkiä. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Bye.
Seuraavaksi meillä on kaikkien aika osallistua tähän, juttuun mukaan. Ihan meidän kaikkien yhteisellä voimalla, meidän kaikkien toivottavaa näille kahdelle jotain oikein hyvää, että paremmin ei ole toivottu. Sen takia käymme yhdessä esirukouksen näiden kahden puolesta ja pyydän teitä esirukoilijoita, että voitte tulla tänne kulkuun juoksiin valmiiksi. Pyhä Jumala, taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että olet säätänyt avioliiton lahjaksi miehille ja naisille. Sinä liität heidät rakkaudessa toisiinsa ja täytät heidät ilolla. Siunaa Anettea ja Vitteä, jotka tänään ovat sinun edessään solmineet avioliiton. Auta heitä rakastamaan ja palvelemaan toisiaan ja kysymään toisensa läpi elämässä. Jos jokin vaikeus kohtaa, anna sen viedä heitä lähimmäksi toisiaan ja sinua. Auta heitä kaikessa turvautumaan sinun apuusi ja luottamuksesi. Kuule pyyntömme Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Laulu. Sinä annoit meille kerran lapsemme. Kiitämme siitä ilosta, jota he ovat tuoneet elämämme. Siunaa heitä, kun he rakentavat omaa kotia ja perhettä. Varjele heitä kaikilta pahalta. Anna heille sovinnollinen mieli ja opeta heitä pyytämään ja antamaan anteeksi. Me rukoilemme sinua. Tänään me kiitämme sinua lapsuuden kodistamme. Ole Viktorin ja Aneten kanssa ja varjele heitä sillä matkalla, jolle he ovat nyt lähteneet. Auta meitä pysymään läheisinä toisillemme. Me rukoilemme sinua. Sinä lupasit siunauksesi kunnilapselleni. Siuna vieläkin häntä ja hänelle rakkaita ihmistä. Auta heitä muistamaan, että kasteen armoa saa aina uudestaan palata. Me rukoilemme sinua. Sinä olet johdattanut Aneten ja Viken yhteen. Siunaa heidän rakkautensa. Auta heitä pysymään yhdessä elämänsä loppuun asti. Anna meille iloa ystävyydestämme, myös tulevina päivinä. Me rukoilemme sinua. Mamma, mitä sinä on? Tämä ei ole ero. Tämä ei ole. Täytä meidät kaikki hyppiäsi ja auta meitä noudattamaan elämässämme sinun tahtoasi. Vie meidät elämässä taivaan kotiin. Ikuisen. Tule meidän.
Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailmaa. Hän tuli ihmiseksi ja osoitti meille kaunan tien. Hän pyhitti kotimme läsnäolollaan ja hän täytti tahtonsa kaikessa. Suostui kärsimykseen ja kuolemaan lunastaakseen meidän. Herramme Jeesus Kristus, sinä yöllä hänet varoitettiin, otti leivän, siunasi, nousi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, ja se, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun lisäksi. Samoin hän otti maailman, kiitti ja sanoi, ottakaa teidän puolestanne syntinin anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin siitä joutte, tehkää se minun muistokseni. Sillä sinun on valtakunta ja
Sitten
Sitten mä pyydän istukaa vielä hetken salassa. Sekin vastaviin. Itse asiassa kiva, että kääntää näin päin, että pääsee sanomaan teille, että sekin vastaviin. Saman tien mä pyydän, että kääntää siltä. Niin, minulla on ilo ja kunnia esitellä teille kaikille. Katsokaa nyt, ketä tässä on. Tässä herra ja rouva Wikström. Saa tapaa. Kamera sisälle. En mä vaan tiedä. Ollaan täällä puolella. Meillä ei ole riisiä, ei sillä ole väliä. Ei riisiä kuitenkin loppu. Aha. Ja sulla on riisiä. Juu, ne antoi tuosta ovelta, mutta sä menit ohitte. Aha. No mä yritän saada sen vastavaloon. Niin. Vähän sen. Hyvä. Anto heitä äkkiä riisiä. Anto heitä äkkiä lisää. Anto juoksi perään heitä riisiä. Jossain. Nyt tulee kertaa, missä nähdään. Anja! Ja Kalle, jota mun käytinkö sieltä edestä? Mies on autoa vai metaa? Se on se käytinkö
Hyvä Anton. Dukti kiinni laulaa. Victoria Anette. Victor Anette. Heiluttakaa vähän. Niin just toi, sillä rouva heiluttanut vielä tällainen, eikö näin? Joo, lähetä vaan. Chappeli, chappeli. Se vetää sut. Me tehdään nyt niin, että me mennään tuohon ennen maihin nousua, niin mennään riviin, vanhemmat me, ja sitten tervetuloa kättelyyn, kun on tässä laivan kanssa.